Moikka! Me ollaan Roger ja Sofia Boon Worship-bändistä. Moikka! Me halutaan lähettää teille paljon terveisiä Rovaniemeltä. Me ollaan muutettu tänne noin puoli vuotta sitten. Ja lisäksi Frans, joka ei valitettavasti päässyt tällä kertaa paikalle, niin lähettää teille terveisiä Kokkolasta. Mutta meillä on teille uutisia. Nimittäin vihdoin ja viimein meidän ensimmäinen oma biisi, Tuulesi puhaltaa, on tulossa ulos musiikkivideon kanssa. Joo, ja me oltiin tosiaan Sveitsin Saasveessa kuvaamassa tätä musavideoa ja ihan älyttömän kauniit maisemat ja en malta odottaa, että te tuutte näkemään sen. Joo, eli kannattaa seurata meidän Facebook-sivuja, sillä ihan tässä lähipäivinä me tullaan julkaisemaan tämä biisi musiikkivideon kanssa. Joten stay tuned, seuratkaa Facebookia. Moikka! Moi moi!